Mikä on kun ei taidot riitä, mikä on kun ei onnistu. Kas elämässä kaikkein vaikeinta lie, se kun hyvin teet se kaiken aikasi vie. Jos et halua täysillä päästellä, voit kenties elämäsi säästellä, jee. Mut edes niin et sitä tee. Voit reilusti heilua svengissä, et elämästä selviä hengissä. Et elämästä selviä hengissä. Sua järjestöt kyttää ansoineen, sua saarnaajat ajaa satimeen. Mutta jos otat johtajaksi jonkun muun, hänen puolestaan joudut sä tappeluun, joo. Enkä vielä kaikkea kertonut oo. Mut se on yhteistä pomossa ja rengissä, ne ei elämästä selviä hengissä. Ei elämästä selviä hengissä. Henkilö raittius tuolissaan, sinusta on muka huolissaan. Se nimittää sinua hulttioks ja väittää, että maksasi sanoo Fox, dang. Mutta kyllä se kestää koko elämän.